Ja moro, tässä tulee tämmönen pieni base-esittely, missä mä näen nää kaikki mun brandit. Nää on siis vähän huonoja jälkeen. Tässä on Snow-mutaatio Simpansiini. Olisin lähtenyt Fuseen. Yin Yang Womborullo. En tiedä, oli pakko vaan ostaa, kun se oli joku uusi. Sitten Espressora Singora. Siinä vieressä on Jako Jack. Yin Yang Espressora. Mä vaihoin siis yhden skullin. Eli näistä niin Jako Jacki. Vahingossa! Sitten täällä on Snow Vulturino Skeleton. Ja sitten täällä on Tekonalo Tekino. Joku tommonen. Ihan kauhea. No. Sitten varmaan pitää vähän pelleillä tässä. En tiedä. No itse asiassa mä voin näyttää tuplatompin tossa. Sitten jos ihmettelit tätä Brandratin kaivantaa tästä Espressora, niin kunhan saan sen nyt vaan oikein. Double jumpi. Tuo oli kyllä triple jumpi, että noin. Helppoa mä vien ton saa Espressoran pönttöön. Sillä on Scrap ja Tako ja Bombardiero Krokodilon mutaatio. No ihan ok hitaa. Sitten tää Brandilor on ihan hitsi huono. Kun ei tästä voi saada. Emocional, mas não vou ver contação. Belo, vou viver a minha vida da ação. E na fonte dos tu casa. Te dá dia, não dá. Siinä olisi jotain tyhmiä videoita. Moro sit!